No niin, tähän tarvitsisi nyt sitten tehdä piipulle hattu. Tämän betonilipahan tähän uuseen pari vuotta sitten, kun tätä piti hiukan korottaa. Oliko se tosta ylöspäin uutta tiiltä, kun se oli sen verran tynkä tuo vanha piippu, niin oli pakko tehdä pieni korotus ja sitten uusi betonilippa siihen ja nyt sitten vielä katsotaan siihen se tuo sadehattu. Mitat tässä on nyt semmoista, että tää on 900 milliä pitkä tässä suunnassa ja 500 näin päin ja vahvuutta sitten tällä reunalla on 55 milliä, eli niiden mittojen mukaan lähdettäisiin toteuttamaan ja ihan semmoinen yksinkertainen vaan, että tästä semmoiset raudat tohon lipan alle, sitten molempiin päihin kierretankot, mistä sen saa sitten kiristettyä tähän ja tästä nousee sitten vartaat ylös ja ne kohtaa tuossa ylhäällä, tulee semmonen harjakate sitten tähän pellistä. Mutta jep, ei siinäkään muuta kuin hypätään verstaalle hommiin. Piirsin tähän alkuun nyt vielä tämmöisen havainnollistavan kuvan. Rakennehan tässä on nyt ihan vastaava, mitä tämän päivän piipuhatuissa noin yleensä on, jos niitä jostain ostaa tai tilaa ammattilaiselta. Eli tehdään semmoisesta kulmaraudasta niin tämmöiset kaaret, tai mistä tämä nyt sanoisi, kehät tähän, eli tämä olisi niin yhtenäistä osaa. Tehdään sinne rälläkällä semmoiset katkaisut tonne, hiukan otetaan sieltä pois, että saadaan taitettua tätä, eli tuohon suorakulmat, että saadaan se hiukan tonne lipan alle, ja sitten tänne tulee toi tommonen vesikatetta varten, eli tämmönen pieni harjakatto. Ja sitten kiinnitys tämmöisellä kierretankovartaalle ja sinne sitten siivimutterit päihin, niin se on helppo asentaa ja ottaa pois. Ja sitten tässä on näitä dimensioita vähän, tai mittoja. Toi oli se 55 tämä lipan vahvuus, ja katsoin netistä suositusta, että tämä lipan ja vesikatteen väli saisi olla tommoset minimissään 200 milliä. Niin ajattelin, että jos tehdään 250, kun sitten toi ylitys olisi kans tommoset 50 milliä, oli suosituksena, niin se sitä hiukan sulkee tätä rakoa tosta, niin 250 voisi olla sellainen hyvä sitten kompromissi siinä. 300 on vissiin jo vähän turhan raju rako, tai ainakaan yhtään enempää kannata tehdä kuin 300. Sitten toi tästä kohtaa tonne harjalle, niin 100 ajattelin tuon korkeudeksi, ja sitten tämä leveyshän tässä oli se 500, niin sitten puolet 250, niin laskin sitten ton hypotenuusen, niin se olisi tuommoinen 270. Eli näiden mittojen avulla voidaan nyt sitten lähteä siitä kangesta katsomaan sopivaa pätkää ja sitten lähteä rälläköimään niihin noita paikkoja, niin saadaan taitettua sitä. Ja sitten kun se on semmoinen kulmakappale, niin siihen tarvii tähän kohtaan, kun on toi piipuhattu, niin leikata pieni pala siitä toisesta sivusta pois, että saadaan istumaan, mutta eiköhän siitä nyt aika pitkälti käy selväksi, että mikä on niin kupletin juoni. Tässä olisi nyt 2 tämmöistä kulmarauta-aihioa, jotka on pätkästy oikeaan mittaan. Ynnäilin ne yhteen, ne mitä siihen kuvaan saatiin, ja näistä tuli tämmöiset 1230 milliä pitkät, ja pistin siihen tosiaan hiukan ekstraa, kun nämä kulmataitokset varmaan syö mitasta hiukan, niin otetaan se huomioon siinä. En ole mikään hirveän pätevä metalli- tai peltiseppä, niin katsotaan mitä tästä tulee. Lähdetäänpä nyt oikeastaan tästä harjapiikistä liikkeelle. Katoin, että se kulma siinä katossa on tommoset 135 astetta, niin sittenhän se puolet siitä olisi tommonen 67,5. Ei sitä nyt hirveän tarkasti lähdetä siihen katsomaan, mutta sillä lailla kutakuinkin on katsonut, että tässä olisi nyt 67-68 astetta nämä molemmat puolet. Ja meikäläisen logiikan mukaan, jos tämän palan nyt tästä poistaa ja taivuttaa, niin tämän pitäisi sitten olla siinä 135 astetta, mutta katsotaan kuinka käy. No niin, katsotaanpas tosta, kun saadaanko tämä väännettyä.
pitäisi olla nyt lukittuna tuo kulma. Niin se olisi aika pitkälti siinä. Ihan ei ehkä täydellinen ole, mutta en tiedä tarvitsisi sitä koittaa hitsata tuosta vähän kiinni. Kyllä se varmaan niin riittävän jäykkä ihan näinkin on. Ehkä pientä hitsausta se voisi siihen kaivata. Mutta nyt olisi hyvin pitkälti täydellinen tuo kulma. Voidaan tehdä seuraava sitten hiukan loivemmalla tuolla leikkauksella. Ja seuraavaksi olisi tämän taitoksen vuoro. Tuossa katoin, että tämä kulma olisi tuommoiset 112 astetta. Eli se jaettuna kahdella olisi 56, niin voidaan taas tehdä sama juttu täällä. Eli katsotaan tänne 56. Täällä on nyt kutakuinkin sitten, anteeksi nyt on mitta väärinpäin. 56 tuo ja tuo viiva merkattu, että ei mennä nyt ihan niin likeltä viivaa tällä kertaa. Katsotaan ensin, että kun se sitten taipuu ja löytyy tuo oikea kulma. Sitten taas taivutellaan. No niin, tää näyttää niinku periaatteessa ihan hyvältä jo. Täällä on just se tommonen 500 mitä haluttiinkin ja sitten tämä pitäisi saada nyt kans tämä alareuna sitten kiristettyä tonne asti, eli täytyy varmaan hiukan näistä vielä rälläköidä tätä tosta auki, että noit menee hiukan tiukempaa kiinni kumpaiseltakin puolelta. No niin, nyt näyttää hyvältä, että tosta sitten kun vartaalla vielä kiristää, niin tää menee nätisti kyllä siihen piipun ympärille tämmöisenä. Mutta soittelin tossa nyt ihan vielä nuohoojallekin tästä hatun korkeudesta. Että en teekään tästä nyt ihan niin korkeata mitä ajattelin, että se riittää, että jos saa nyt tommonen joku, tai se on siis tuolta reunasta, niin tommonen 200-150 milliä, niin ajattelin, että ottaa siihen nyt tommosen, että siitä varsinaisesta vesipellistä, niin tommonen 170 milliä sitten tämä väli, eli lähdetään tästä jo leikkaamaan tuoveeksi. Ja sitten taitetaan sitten se, mikä menee sinne betonilipan alle ja pätkästään ylimääräinen sitten veksi. Oikeastaan pätkästään tää vaan siihen oikeaan mittaan, koska sitten pitäisi rälläköidä tällä päin ihan turhan päiten tuonne loppuun asti, kun se ei kumminkaan, ei tarvita sitä ihan päätä. Niin taas teräsviivotin, eli tosta se betonilipan vahvuus. Se on se 150. Ja sitten sitä taitetaan vielä pistäisikö sitä nyt tommoset 30 milliä sinne betonilipan alle. Eli katkaistaan se tosta kohtaa ja sitten otetaan tästä tämä
tämä palaveeksi. Ja sitten ei muuta kuin tehdään toinen vastaava. Ja sitten olisi tullut aika hitsailla vähän näitä, että heftataan niitä nyt hiukan noista taitoksista kiinni, kumpaistakin. Ja ajattelen, että voisi tehdä tähän keskelle harjalle kanssa sitten semmoisen tämmöisestä vastaavasta, niin mikä yhdistää sitten ne kaksi päätyä. Mutta jep, aletaan hitsailemaan. Tästä ei tule varmaan kovinkaan kaunista, koska kuten sanottua, meikäläinen ei ole mikään peltiseppä. Sitten voitaisiin vielä tempasta tänne väliin tämmönen tukirauta tähän harjan kohdalle tosiaan, niin saadaan tästä sellainen yhtenäinen paketti. Semmonen häkkyrä meillä siinä on. Se on aika
aika tukeva kyllä, että hitsaukset pitää ihan riittävästi ja tuonko vielä pelti päälle sitten täältä kiinni, niin jäykistää sitä entisestään, että varmasti ajaa asiansa. Sitten katsotaan tähän pelti päälle. Ja tommonen pellin kappale tosta löytyi jouten. Se riittää nippanappaa, että hiukan lyhensi, mutta leveyssuunnassa niin vähän naftimpi. Mutta saadaan silti semmonen 30 milliä ylitystä molemmille puolille, että ihan riittävä kumminkin. Ja ajattelin, että ennen kuin taivutellaan, niin tehdään tähän vielä sikkikoneella sellaiset pienet pokkaukset, tai mikä se on semmonen profiili, että siitä tulee hiukan vahvempi tai jäykempi ja semmoinen pieni tyyliseikka, paitsi ettei se sieltä katolta kyllä mihinkään näy, mutta tempastaan se kumminkin sitten sikkikoneen rullien läpi ja sen jälkeen voidaan taivutella. No niin, ei se mikään kauneuskilpailuiden voittaja ole, mutta eiköhän se asiansa aja. Sitten kiinnitykset vielä. Porataan reijät tänne ja vedetään siihen sitten pienet pultit tähän runkoon kiinni. Sehän alkaisi olla hyvin pitkälti valmis. Ja ei tässä kyllä nyt mitään kauneuskilpailuita ole tarkoitus voittaa, mutta pääasia olisi, että se suojaa tuon hormiston savupiipussa ja sitten vielä kestää. Ja tämähän tuntuu aika jämäkältä paketilta, että tämä on nyt jotain hapon kestävää tai jotain, että ei tuu happaneen mihinkään. Tässä nyt on tämmönen vanha sinkitty pelti, että katsotaan kuinka kauan se kestää, mutta väittäisin, että tässä on nyt aika hyvä piipuhattu joksikin aikaa siihen savupiippuun. Ja nyt vielä mä teen tuohon noit reijät näitä kiinnitysvartaita varten, niin mennään sitten kattoon, että miten tää istuu siellä paikan päällä. No niin, nämä reijät on nyt tehty näitä vartaita varten ja ollaan täällä pelipaikalla, niin mä heitän ton tonne katolle, niin katsotaan miltä se näyttää. No niin, piipuhattu on löytänyt paikkansa täältä katolta ja oikein mukavasti se siihen nyt istuu, että hiukan piti näitä rakoja tosta rälläköidä, että tämän sai ujutettua paremmin paikoilleen, mutta se on siinä nyt tosi jämptisti kiinni ja noin nailonmutterit vielä, niin ei lähde kävelemään. Ja tuohon tarvii sitten näiden vartaiden väliin vielä katsoa tuo naakkaverkko, niin ei linnutkaan sitten pääse pesimään. Ja nuohojakin tuossa jo poikkesi ja kehu, että siitä mahtuu kyllä hyvin nuot hormit rassaamaan. Että ihan tämmönen suht onnistunut prokkisan tämä nyt sitten oli kaiken kaikkiaan. Mutta kiitos taas katselusta ja nähdään sitten seuraavien videoiden äärellä.